Joo, moi. Mä oon täällä Finlandia-talolla nyt. Mä oon tässä odottamassa tällaista luentoa, mitä on lääkkeetön elämä. Ja sitä pitää Antti Heikkilä. Pitäis tuossa puolelta alkaa. Mä oon nyt kovasti kysynyt kuvauslupaa. Ja jos nyt ilmoitetaan erikseen, että mä en sen kuvata, niin mä joudun sitten ihan vaan esitelmän pitäjää kunnioittaa, niin mä pistän sitten lähetyksen poikki, jos hän haluaa, että tätä ei striimata suoraan. Mutta ainakin siihen asti mä pidän tätä lähetystä päällä tässä. Ja hei kaikille chatissa. Joo, katsotaan nyt sitten, että tämä on vähän niin kuin arvelinkin, niin että sali tulee täyteen ihmisiä. Ja häneltä on tosiaan kirjakin tuossa joku aika sitten ilmestynyt juuri lääkkeetön elämä, ja se on herättänyt kohua tuossa niin kuin lääkäripiireissä. S ja K-ketjusen on bannannutkin, mutta nyt on käsittääkseni 6. paino tulossa. Siitä. Itse en ole vielä sitä hankkinut, mutta on kyllä ihan listalla. Joidenkin lääkäreiden mielestä se on moraaliton se kirja, kun siinä niin kun ohjataan ihmisiä niin kun ravinnon kautta tähän terveyteen. Mutta sen takia he on sitten vaatinut, että se kirja vedetään pois markkinoilta. Kuunnellaan nyt, mitä hänellä on sanottavana. Jos et ole sitten striimauskieltoa, niin mä otan sitten tämän pois. Terve Kallellekin, morjes. Mä näin, että sä olet lähettänyt viesti. Mä en ole kerinen puhelin. Julkinen tila tosiaan, mutta tämä on niinku pääsylipun olen maksanut ja kaikki. Että kaikki artistit tai esitelmät ei halua, että sitä kuvataan kumminkaan, että oli ollut täällä silleen. Niin sitä pitää kunnioittaa. Sakke 69 kysyy kysymyksen vastaan, että ei ole. Thank you.
tässä kello on. Tässä katsoin yhtäkkiä, kuinka monta minuuttia tässä vielä pitäisi mennä. Tuli 4-5 minuuttia. Aivan tasamäki, toi saattaa pitää paikkaansa. Sen takia mä kävin kysymässä pari kertaa, että he nyt ei ollut sit selvittänyt sitä vielä. Teidän rolla. Terve, Krister. Joo, katsotaan. Mun kaveri, mä en tiedä, onko hän tulossa vai löysitkö hän minua. Mutta voitko tulla siihen? Mä luulen, että hän istuu muualla. Sillain. Joo, kyllä. Mä sanoisin, että yleisesti 95% on naisia. Joku arvata saattaa. Ja Risto, tää ei ole mikään feministinen kokous. Huomenta, Tom. Sulta kaveri, keneltä mä kävin kysymässä sitä kuvauslupaa. No? Eiköhän tämä kohta ala. Tämä on Finlandia tuolla Helsingissä. Eli täällä on, minä olen messut, eli tällaiset vähän vaihtoehtoja, lääketieteen messut ja kaikki muutakin sellaista poikkitieteellistä. Minä olen messuille.
Ja tosiaan toista päivää viedään ja niin kuin mä sanoin jo tuossa aamulla, niin tästä päivästä tulee vielä ehkä huikeampi kuin vielä eilinen oli, vaikka eilinenkin oli ihan mielettömän hieno. Ja meillä on tosiaan näyttää olevan saliaika täynnä, en ihmettele yhtään, sillä meidän seuraava vieras on kyllä hyvin, hyvin toivottu, hyvin paljon julkisuudessa ollut. Ja varmaan moni on myös nähnyt Terveys Summit-haastattelu, missä Anttia haastattelin. Ja olen hyvin onnellinen, että ollaan saatu Antti myös sitten tänne puhumaan seuraavan tunnin ajaksi. Mut hei, sen verran toiveita, kun eilen sanoin, kun oli ihana Kirsi Rannon konsertti, ketkä oli kuuntelemassa, meni Deptin. Ehkä hienoin konsertti, mitä olen ikinä nähnyt. Niin kun siellä sanoin, että ei saa kuvata, niin nyt sanon, että saa kuvata. Eli saa ottaa kuvaa ja jos haluaa ottaa tämän pientä videopätkää, niin saa. Mutta jos tekee blogipostauksia, niin toiveena on, että ne tulee mun kautta. Että laitetaan semmoista hyvää, positiivista energiaa. Eli se, mitä mekin halutaan, niin nimenomaan päästäisiin pikkuhiljaa siitä vastakkainasettelusta pois. Eli ei ole kukaan ketään vastaan, vaan kaikki yhdessä potilaan parhaaksi. Sekä lääketiede että nämä kaikki täydentävät hoidot. Ja se, mistä Antti puhuu just tästä lääkkeettömästä elämästä, niin sehän ei tarkoita sitä, että kaikki lääkkeet heti kaikki tänne pois, vaan just sitä, että jokainen pystyisi sillä elämäntavoilla, terveellisellä ruokavaliolla ja ylipäänsä sillä ravinnolla ehkä vähentää sitä lääkemäärää. Eli hyvin tärkeistä asioista puhutaan. Ei ketään vastaan, vaan nimenomaan kaikki toisiaan tukien. Mutta nyt hei, päästän meidän tämän päivän päävieraan tänne lavalle. Annetaanko kunnan raivoista tavoite? Lübeckistä tänne Helsinkiin, niin siellä on apotteerin noin, niin tuli tuonne virhe. Mutta mä niin esitin niin vähän muutaman tämmöisen, mitä on lääkkeetön elämä ja mikä on lääkkeellinen elämä. Ja mun mielestä tämä nykyaika on mennyt täysin pieleen tässä terveydenhuollossa siinä mielessä, että oli mikä tahansa ongelma, niin se vastaus on lääke. Ja ennen ne lääkkeet oli vasta toissijainen ratkaisu, silloin kun ei muut toiminut. Toimet niin kuin johtanut tulokseen. Ja tämä on niin kuin hirveän tärkeä ymmärtää, että kun lukee noita asioita, että niin kuin lääkkeistä ja lääkkeettömistä, että ei ole niin kuin lääkkeitä vastaan, mutta että niin kuin, niillä on paikka se joissakin tapauksissa. Mutta että hyvin paljon niin kuin nykyään vaivoissa on se sitten fyysisiä ja psyykkisiä vaivoja, niin johtuu ihan elämäntavoista ja siitä ruoasta, mitä me syödään. Ja tämän esityksen idea on niin kuin vähän herätellä teitä näkemään, että on paljon asioita, mitä voi itse muuttaa elämässään, eikä ole mitään isoja asioita, vaan pieniä asioita. Ja yksi sellainen asia on, mitä mä aina sanon potilaille, että älkää uskoko mitään, älkää ostako mitään sellaista ruokaa, mitä mainostetaan. Siinä on aina jotain koukkua, koska kunnon ruokaa ei koskaan mainosteta. Se ruoka on ja tulee olemaan aina samanlainen. Ja vielä tässä niin kuin näitä sanoja, me eksytetään sanoilla, kun puhutaan terveydenhoidosta, niin mun käsittääkseni terveyttä voi hoitaa. Ja se, niin kuin se terveydenhoito on lääkkeiden hoito. Menee terveyskeskuksen, saa lääkkeitä. Terveyttä vaalitaan ja sairauksia hoidetaan. Mutta sama sairaus on poliittisesti niin paha, että sitä ei pitää käyttää. Mutta tämä maailma on niinku tämmöistä sanoilla pelaamista. Ja niinku uskotella ihmisille, että asiat olisi niinku hallinnassa, mitä ne ei tarvitse olla. Tai halutaan ihmiset uskomaan jotakin asiaa, ostamaan jotakin tai tekemään jotakin. Et mun mielestä näistä niinku asioista tässä koko sairaanhoidossa on menty pieleen. No,
Mä oon sanonut, että terveydenhoito on aina teollisuuden alla, johon puuttuu laadun tarkkailu. Nyt uskotaan se, että kun meillä on käypähoitosuositus, joka on hyvin rajallinen, ne on vain ehdotuksia, ne on poliittisia ratkaisuja suurimmassa osaksi. Se ei ole kokahtotus. Että jos mä noudatan käypähoitosuositusta, oli se vaiva mikä tahansa ja potilas kuolee, niin mä oon niin kuin oikeassa siinä. Kukaan ei tsekkaa, että oliko siinä mitään mieltä siinä käytetyssä hoidossa suhteessa siihen potilaaseen. Tuollainen laadun tarkkailu, mä asun nyt vielä Hampurissa ja saksalaista on tunnettu, että tekee kunnon autoja. Jos menet Mersun tehtaalle, niin ne rakentaa sen käypähoitosuositusten mukaan sen auton. Se tehdään niin kuin täysin niin kuin mitä on insinöörit suunnitelleet. Mutta kun se lähtee sieltä ulos sieltä linjalta, niin se aina testataan. Ja tätä ei Suomessa tehdä. Eli mitä mä niin kuin esimerkiksi ortopedina olen nähnyt hyvin paljon tuossa niin kuin selkäasioita, selkäkipuja, joita ei mun mielestä oikeastaan koskaan pitäisi leikata, hyvin harvoissa tapauksissa. Niin potilas menee selkäkivun kanssa sairaalaan, ne ottaa sitä kuvia, näkee kulumia ja sitten leikkaa niitä kulumia. Ja leikkauksen jälkeen hänellä on kipuja edelleen. No sitten kun havat on parantunut, niin kirurgit sanoivat, että okei, leikkaus onnistuu, me lähdetään sinut sitten kivuhoito erikoislääkärille tai sitten me lähdetään sinut psykiatrille. Kukaan ei ajattele, että onko siinä leikkauksessa koskaan ollut jotain mieltä tai sen voisi tehdä jollain tavalla, toisella tavalla. Ja tätä mä jo ajattelin silloin 70-80-luvun vaihteessa, kun mä muutin, mä olin kovasti leikkasin selkiä, se oli ihan mielenkiintoista. Mutta totesin, että ei niistä ollut mitään hyötyä. Sitten mä tapasin noita kansanparantajia, opin kikaatemaan, niin kun alun hoitaa sillä tavalla selkeä ihmiset, sitten tuli paremmaksi. Tämä on niin kuin siinä, ettei ole laatua. No sitten kun puhutaan tieteestä, kun me sanotaan, että tämä ei ole tieteellistä tai tieteellisesti on todistettu näin, ei ole todistettu yhtään mitään, tieto tekee vain havaintoja. Se, että on todistettu jotain, niin se on äijä seura, joka salaisesti päättää jostakin todellisuudesta. Jos me puhutaan siis tämmöisestä holistinen ja tämmöinen reduktionistinen tiede, tai miten mä voin niin kuin ajatella asioita, on niin kuin tuo, että tämmöinen kokonaisvaltainen lähettymistapa ja sitten tämmöinen osin jakaminen. Tämä osin jakaminen on se ainoa käytössä oleva tiede, jota uskotaan, että se on tiede. No, voi kysyä, että mitä se antaa meille sitten tämmöisestä todellisuudesta? Jos mä ajattelen jotain kirjaa, vaikkapa Raamattua tai vaikka Dostojevskin rikosta ja rangaistusta, jos mä yritän selvittää, että mikä tämän teoksen todellinen luonne on ja se idea, niin vähän voi repiä sitä sivuja irti ja repiä ne pienemmäksi sivut ja niin pitkälti totean, että se on tehty selluloosa kuidusta koko kirja. Ja se kirjan olemus häviää kuin tyysti. No sitten tämmöinen reduktionistinen tiede lähtee siitä, että se on niin kuin arvovapaata. Jos me otetaan sitten ihmisen tutkimista. Meillä on ihminen ja jos hänellä on syöpä, niin me jaetaan sitä osia ja me todetaan, että se on vaikka rinnassa se syöpä. Niin me voidaan ottaa se syöpäkasvain, se on niin kuin jaettu osiin, se on rinta. Ja sitten otetaan se kasvi, se on se kasvain. Sitten me voidaan jakaa se kasvain osiin. Todetaan, että siinä on tietynlaisia soluja, syöpäsoluja. Me voidaan vielä luokitella, että onko ne äkäisiä tai vähemmän äkäisiä soluja. Ja me voidaan se solukin jakaa osiin ja me voidaan löytää molekyyliä, jotka on tyypillistä sille syövälle. Mutta sitten jos me hajotetaan se molekyyli atomeiksi, niin se tauti häviää. Se vaan hävisi noin. Ja nyt on aika erikoista siinä, niin että mihin se hävisi. Niin jos me puhutaan elämästä, niin on prosesseja suuntaan ja toiseen. Ei ole olemassa absoluuttista totuutta siitä, mitä me tehdään. Ja jos me niin sanotaan, että me ollaan tutkittu tämä tieto, niin jossakin vaiheessa me päätetään, että me ei tutkita lisää, mutta se katoaa, se menee ideaan. Eli siinä on arvoja, millä tavalla me niin kuin tehdään niitä tuloksia. Ja sekään ei niin kuin ole tiedettä, se ei ole
Se ei ole. 2+2=4 tai jotain muuta. Ja terveydenhuollon lääketieteessä pelataan hyvin paljon. Tutkitaan vain osa ja sanotaan, että joo, nyt se on näytetty. Ja noin poispäin. Mulla on tässä niinku potilas. Ja tää kuva on aika mielenkiintoinen. Silloin kun mä aloitin lääketieteen opiskelun 60-luvulla ja valmistuin lääkärissä 70-luvulla, niin ei ollut tietokoneita eikä juuri kuvallista materiaalia. Mutta meillä oli tämmöinen kaveri, Frank Netter, joka oli amerikkalainen lääkäri ja taiteellisesti hyvin lahjakas. Hän sitten alkoi piirtää tämmöisiä kuvia. Ja siihen aikaan, kun mä opiskelin, niin ihmisten oireet oli hyvin, hyvin merkityksellisiä, kun tutkittiin potilasta. Ja hän kuvaili näitä oireita sitten erittäin hyvin tuolla piirroksilla, että mihin kaikkiin asioihin voi tietyissä sairauksissa kiinnittää huomiota, mitä niistä löytyy. Ja nyt jos menee lääkäreen terveyskeskukseen, niin istuu yleensä potilaisen päin selin ja katsoo, aha, kolesteroli koholla, antaa pillerin näkemiä. Ei edes kysy, että mikä sua vaivaa tai jotain tämmöistä. Silloin me vielä tehtiin noin. Ja tässä on niin kuin kaveri, jolla on tämmöisiä neurologisia oireita, refleksit poissa, halvauksia, laihtunut. Sekasin ja silloin tuossa ei nyt näy, mutta hänellä on sitten sydämen laajentumaan ja maksakin sökönä ja noin poispäin. Ja tämä kaveri on, täällä on beriberi-niminen tauti. Ja se beriberi tulee shingaleisen kielestä ja se tarkoittaa ei jaksa, ei jaksa. No nykyään meillä on paljon potilaita, joilla on samanlainen juttu. On fyysisiä ja psyykkisiä oireita, johon liittyy aina niin kuin erilaisia kipuja, masennusta, väsymystä ja muuta. Ja kaikki niihin oireille siinä annetaan pilleri. Joko on se siellä masennuslääkettä ja kivupilleri. Eikä niin kuin mietitä, että nämä kaikki oireet, mitä potilas on, ne voi johtua yhdestä syystä. Ja tässä nimenomaisessa tapauksessa on aika mielenkiintoinen asia. Häneltä puuttuu tiamiini, B1-vitamiini. Tämä oli köyhien ihmisten tauti Aasiassa, jossa nämä riisiparoonit keksi kuoria sen riisin, koska se säilyi paremmin ja saatiin paremmat voitot. Ja siinä kuoriosassa riisissä oli just tämä B1-vitamiini. Ja kun se puuttui näillä, niin syntyi tämä sairaus. Eli meillä on tämmöinen psykofyysinen sairaus, joka johtuu ruoan manipulaatiosta. Siinä ei mitään muuta tehty, kun kuorettiin pois, niin tämmöinen on tilassa. No, mä sanoin, että näitä ihmisiä on paljon. Ei kukaan oikein tiedä, mistä johtuu. Ja sen takia mä oon aina miettinyt vähän, että jos me nyt lähdetään eteenpäin, mitä ne nykyään tekee ruoalla. Yksi espoolaisrouva ja lapsia lähetti mulle koulun perunamuusiresepti. Siinä on kemikaalilista. Tässä puhutaan aika hauskaa. Siellä puhutaan kirnumaidosta. Mä en koskaan kuullut kirnumaidosta, kirnupiimästä kylläkin. Kyllä, toi on kyllä jotain höpöhöpöä, mutta kuitenkin muunneltu tärkeys. Mä oon pannut sen siihen, että ei niin pana edes lisäaineeksi, joka aiheuttaa myös samoja oireita kuin nämä, mitä mä oon pannut vahvalla nämä numerot. E471, E472 ja E461 ja E412. Noin monta tuommoista tavaraa perunamuusissa. Mä itse en tee enää perunamuusia, kun mä syön perunaa. Mä oon ketodiettinen, mutta mä syön kukkakaalimuusia. Ja mä teen sen yksinkertaisesti niin, että höyrytän sen kukkakaali, vaan sen astian kermaa päälle ja voita ja sauva sekoittamassa. Siinä se on. Ei mitään lisämenettä. Ja hito hyvä on. Mutta että kun mennään tuossa eteenpäin, niin mitä nämä hyötyrömesaineet sitten tekee? Ja niitä on noin paljon suunnilleen. Ja näette nyt ne, mä oon pannut kanssulle samat emulgointiaineet, eli siellä on 1, 2, 3, 4, joka oli tuossa kukkakaalissa. 4 tuommoista tavaraa siellä kukkakaalissa lapsille tarjotaan. Ja mitä se tekee? Se aiheuttaa suolistobakteerihäiriöitä ja aiheuttaa suolistoon ja elimistön matala-asteisen tulehduksen. Ja se on niin yksi syy näihin suolitulehduksiin, morbus crooniin ja ulcerativiseen koliittiin, immuunihäiriöt, insuliiniresistenssi, ylipainoa,
ja masennus. Eli ihan noilla saa melkein saman tuloksen kuin näitä kriisikauppia tai ihmisiä. Ja sitten ihmetellään, että miksi ne lapset voi huonosti ja miksi niillä on kaikennäköisiä oireita. Ja kun noihin ei sitten kukaan ota oikein kantaa. Meillä on Helsingin yliopistossa professori, joka on ruokaturvallisuuden professori. Hän ei ole perinteinen professori siinä mielessä, että hän olisi niin väitellyt ja tehnyt tieteellistä tutkimusta, vaan hän on lahjoitusprofessori. Teollisuus on pannut rahalla sen ihmisen sinne yliopistoon. Ja näitä professoreita on aika paljon, jotka on siellä sen takia, että ne puhuu ei ruokaturvallisuuden puolesta, vaan ruokateollisuuden puolesta. Ja kun näitä tuossa oli vain muutama noista lisäaineista, niin sellainen virassa niin kuin ruoho. Se tulee englannin tai jenkeistä tuo sana, että se tarkoittaa generally recognized as safe. Eli tuossa 80-luvulla näitä ruokasysteemejä ruvettiin muuttamaan, niin todettiin, että oli paljon kemikaaleja, mutta kun ei ollut niin kuin näennäisesti tapahtunut mitään, niin hyväksyttiin ne kaikki ilman testausta. Että grass. On yleisesti huomattu, että kun jengi söi niitä, ei niin kuin tapahtunut mitään, ei siitä kukaan tietenkään tutkinut tapahtuksi mitään. Ja kaikki periaatteessa nämä lisäaineet ei niitä ole tutkittu ollenkaan. Yli 10 000 kemikaaleja, joita käytetään ruokateollisuudesta, keskimäärin noin 3000 arkipäivän käytössä. Ja mulla on ollut paljon lapsipotilaita tai äidit, mistä lapsista huolehtii. Ja mun yksinkertainen neuvo, ettei tarvitse mihinkään ketoon ja muihinkaan lähteä, vaan alkaa syömään luonnonruokaa ilman mitään käsittelyä. Tekee itse ruokaa perusaineista. Niin hito on paljon häviä oireita. Ja ennen kaikkea mielet on tasapaino. Ja ne tulee ylivilkkoista, alivilkkoista häviä. Ja mutta sitten kun näistä puhuu virallisesti, niin tämä ruokaturvallisuuden professori sanoo, että neuvo, älä syö mitään, että isoäitisi ei tunnista sinua, se on höpöhöpöä. Sanoo näin. Ja tämä kerran vuodessa tulee Helsingin Sanomien esiintyjät ja tuottaa tuon saman systeemin. Että hänen sanomansa on sen, että näistä ei ole haittaa. Mutta kun niitä tutkimuksia tehdään muualla, niin niistä on todella paljon haittaa. Ei kannata tehdä. Että näitä hyytelömisaineita käytetään. Meijeriteollisuus käyttää niitä paljon, että esimerkiksi kun käyttää ostamassa jogurttia, niin kuin esimerkiksi on hirveän suosittua tämmöinen jogurtti, joka tämä turkkilainen jogurtti. Kun sen avaa sen purkin, se on kuin lateksimaali. Kun sulla on oikea jogurtti, niin siinä on herää päällä. Mutta ne ei halua ne hyytelöisiä sillä tavalla, ettei kuluttajat tykkää semmoista nesteestä päältä. Se on vastenmielisen näköistä. Mutta tämä on mun neuvo, että jos ostatte jogurtti, niin katsokaa, että siinä on eräpäällä, että se kannattaa olla. Niin kuin näin. No sitten ne lykkää jätskäihin näitä, että se on paljon tuommoisia ruokia, mihin, ja valmisruokia, niin että mitä lapset niin syö, jättää pois. No okei, mutta silloin 70-80-luvulla tuli näitä ruokasuosituksia. Ja tässä on nyt jenkkitilasto, miten paino on ruvennut nousemaan silloin, kun se on laadettu. Ja se on niin kuin noussut. Ihan samannäköinen on käyrä, kun ottaa diabeteksen ja monet muutkin sairaukset. Ja tämä käyrä on ihan samanlainen Suomessa, vaikka ne ei ole koskaan sitä esittänyt eikä koskaan tutkinut. Mutta kun me apinoidaan ihan 100% mitä jenkin tekee näissä ruoka-asioissa ja terveysasioissa, niin se on tullut. Ja silloin ruoka muuttui siksi, että rasvat kiellettiin, tai kovat rasvat. Ja sitten hiilihydraatteja paljon ja kasvirasvoja tilalla. Se sekoittaa aineenvaihdunnan ja mä tulen tässä vähän kulttua siihen, että miksi se sekoittaa ja millä tavalla se sekoittaa. Mutta tämä on tulos ja tähän ei ole mitään virallista ratkaisua, vaan terveellinen ruokavalio. Ruokavalion suositukset ja kaikki ne, jotka istuu siellä suosituskomiteossa, niillä on suhteet sitten ruokateollisuuteen. Ja sitten sanotaan ihmisille, jotka on ylipainoisia, se on sun syy, sä et liiku, sä syöt liikaa, sä oot ahdetta jotenkin muuta. Eli tämä on niin uskontoperiaatteessa. Ennen ihminen tehtiin
syylliseksi omista tunteista, jos se oli seksuaalisia synteitä, Piru puhuu sussa tai jotain muuta vastaavaa, niin tämä on ihan samanlainen. Kukaan ei niin kuin ota kantaa siihen, että olisiko tässä jotain, mitä tehdään perusteellisesti väärin, siis todella päihelvettiä. Ei ole. No nyt sitten, kun puhutaan, te luette joka päivä lehdestä, niin kuin syötte liikaa kovaa rasvaa. Se kova rasva on semmoinen ja tämmöinen. No mitä ihmisen todellisuus syy, jos katsoo täällä taas Amerikan tilasto, joka sopii Suomeen? Tuo violetti, joka nousee taivaaseen, ne on noin kasviöljyt. Rypsiöljyt ja rapsiöljyt ja auringonkukka, siemenöljyt ja muut. Ne on noussut, kun muut on laskenut. Ja ne on just omega-6 rasvaa. Siis on täysin perusteetonta edes väittää julkisuudessa, että ihmiset söisivät kovaa rasvaa. Ne yrittää epätoivoisesti syödä taas roskarasvaa, että ne pysyisivät laihoina. Kun taas se johtaa katastrofiin. Yksi perusongelmia, mitä meillä on niin tässä rasva-asiassa, on tämä omega-6 ja omega-3 välinen suhde. Nämähän molemmat on sellaisia monityydyttämättömiä rasvahappoja. Tuo omega-6 ja omega-3, ne on tärkeitä kaikille meille, mutta ettei niin kuin liikaa on liikaa. Ja nyt tässä on sillä tavalla, että paras niiden välinen suhde, että yhden suhde yhteen. Ja siinä on selvä näyttö, että kun tuo omega-6 osuus rupeaa nousemaan, niin ylipaino käydään lähteä nousemaan. Koska se tekee tulehdus, tulehdus on yhteydessä ylipainoa ja niin poispäin. No sitten myy meidän rypsiöljy. Se on alamaan lyhentänyt, se on se alfa-linolihappo, joka on rypsiöljyssä se, mitä ne mainostaa omega-3. Et syökää sitä, kun siinä on omega-3. Se on kans valmi. Se on omega-3 esiaste. Ja kun ihminen syö tuota alaa, niin se ei juuri muutu noin varsinaisen omega-3 eläinperäisen DHA:han ja EPA:han. Vain noin 0-4% ihmisistä vähän vaihtelee muuttuu siinä. Ja se mikä siinä on, niin että sillä ei missään muuta käyttämällä muuta kuin saa elimistössä sekaisin. Toi, kun tehdään rypsiöljyä, niin se prosessointitekniikka muuttaa sen transrasvaksi. Ja se on kuolettava rasva. Kanadassa on kanolaöljy, kanolaoili, joka on rapsiöljy, se on vaan semmoinen. Ja Kanadassa on sääntö, että ruoassa ei saisi olla kuin 0,5% transrasvoja. Mutta kun olen analysoinut sen kanolaöljyn sisällön, niin vaihdellaan aina tuottajasta. Se vaihtelee 0,5-mitosesta 4%. Hurja määrä sitä. Jos mä katson Finelinista rypsiöljyn prosessointilopputulosta, niin siellä luetellaan niitä rasvoja, niin siellä niin kuin vähän Jeesustelle sanotaan, ei yhtään transrasvaa suluissa laskennalle. Ja se häviää laskemiseen, niin kun tuo transrasva helposti menee tyydytetyn rasvan piikkiin. Mutta sitä pitäisi erikseen analysoida. Eli lähtekää siitä, että siinä on se 0,55, joka ylittää jo Kanadan suosituksen. Että ei kannata käyttää. Ranska teki 2004 päätöksen kieltää transrasvat tyystin koko ruokaketjusta. Ja mä muistan sen, se oli 2004. Silloin pääjohtaja Pekka Puska sanoi, että ei se ole Suomessa tarpeellista. Nyt nuo analysoit, ne tuli viime vuonna esille, ne tulokset. Niin ainakin yli 10 000 tanskalaista on välttynyt ennenaikaisen kuoleman. Sydänperäisen kuoleman, kun nämä transrasvat on kielletty tässä tänä aikavälillä. Suomessa on mennyt 10 000. Meillä on suunnilleen sama verran porukkaa kuin Tanskassa. Tuo on yksi äärimmäisen tärkeä asia. No, mä otin tässä tämmöisen, kun puhutaan paljon matalastisesta tulehduksesta. Tämä nyt on vain tämmöinen vähän huonon näköinen systeemi. Mutta se on yhteydessä kaikkiin näihin sairauksiin. Siellä on hermosairaudet tai hermostosairaudet, diabetes, syöpä, sydäntaudet, Alzheimer, keuhkosairaudet, liverrikot tai nivelsairaudet ja autoimmuunisairaudet. Tai sitten ne aiheuttaa tulehdusta, että se on niin kuin sellainen päättymätön ketju, että ne on kaikki yhteydessä tuossa.
Mutta valitettavasti tuossa listasta puuttuu mielenterveysongelmat. Et yhä nykyisen tietämyksen mukaan masennus on hyvin paljon tulehduksellinen sairaus. Aivojen tulehdussairaus. Ja se tulehdus johtuu omega-rasvojen epätasapainosta ja liiasta hiilihydraattisesta sokerista. Eli mennään tähän body and mind-linjalle. No nyt mä näytän tässä tämmöisiä mun kirjassa on. Tämä on aika mielenkiintoinen. Mä näin tämän aikoinaan tämän tutkimuksen, se lohti. Tämä on tehnyt italialainen tutkijana Francesco Facchini. Ja tässä on mitattu, seurattu ihmisiä runsas 6 vuotta ja mitattu niiden insuliinitasoja. Ja mitä sitten tapahtuu sen 6 vuoden aikana, jos niiden insuliinitasot on koholla tai insuliiniresistenssi, siis insuliini, puhutaan insuliiniresistenssistä ja voisi suomentaa ne, että insuliini aineenvaihdunnan häiriö. Niin tuolla vasemmalla on ne ihmiset, joilla on matala insuliinitaso tai insuliiniresistenssi ja laika. Niille ei yhtään sairautta tullut siinä aikana. Mutta tässä keskivaiheessa on niinku keskimäärin jonkun verran koholla oleva insuliinitaso. Niin ensimmäiset sairaudet, mitä tulee, aika mielenkiintoista on, ei ole diabetes, vaan tuo HT tarkoittaa verenpainetta ja CA tarkoittaa syöpää. Ja tuo CHD tarkoittaa sydäntautia. Eli jo kohtuullisella insuliinitasolla 6 vuoden sisällä tulee syöpää. Ja tämä on nähtävissä, että yhä nuoremmin ihmisillä on syöpää. Ja sitten kun mennään siihen, että on korkea insuliinitaso, niin nämä kaikki sairaudet, ne on suunnilleen sama määrä syöpää, sama määrä verenpainetta. Sitten sydäntaudet kasvaa, kakkostyyppi diabetes ja tuo ydin on sitten aivohalvaus. Eli meillä on tuossa iso takku sairauksia, joiden syntyyn me voidaan ihan hyvin elintapamuutoksilla vaikuttaa ratkaisevasti. Mutta kun katsotaan näitä kaikkia sitten, niin jokaisenhan löytyy lääkettä. Ja mä nyt olen tarjonnut sitä vähän hiilittävästä ruokavaliota ketodiettiä. Ja yksinkertainen testaus on semmoinen, että jos aloittaa sen ruokavalion toteuttaa sitä kunnolla, eikä niin kuin käy jääkaapilla semmoista leipää sitten öisin vaan pitää sen dietin, niin niillä ei ole verenpaine, niin käytännössä katson lähes jokaisella, jolloin tämmöistä metabolista häiriötä, se verenpaine laskee 2 viikossa, joka on merkki siitä, että se insuliinitaso tulee alas. Ei tarvitse mitata mitään muuta. Että se on yksi tuommoinen mittari. Mutta tämä on niin kuin mielenkiintoinen homma. Ja tuosta ei tykkää. Nyt mennään vähän eteenpäin. Jos mennään tuohon diabetekseen. Niin silloin kun mä aloitin nämä hommat, niin diabetesta ensisijaisesti hoidettiin ruokavalion ja sitten vasta lääkkeet. Et se oli selvää, että sitä elimistö ei saanut niin kuin hiilihydraateilla rasittaa, niin se pysyy niin kuin aisoissa. Ja monet pärjäsi ihan hyvin, kun jätti leivän ja perunassa, se peruskama Suomessa. Ja nyt sitten tuossa 80-luvulla nämä muuttui, kun noi kapitalismi otti tämän hoitaakseen tämän lääketieteen tunnetun seurauksen. Suomessakin yksi professori sanoi, että nyt ei tarvitse diabeetikkojen enää noudattaa niin kuin hankalaa diettiä, vaan kun syö lääkkeet, niin voi syödä sokeria. Siis mulla mielestä tulla niin kuin aivan yrjätys, kun mä luin sen. Ja se on mun ikäinen kunni. Et se tietää varsin hyvin, että eihän se muuten puhuisi hankalasta ruokavaliosta, ellei se tietäisi, että tämmöistä on ennen harrastettu. Mitään tieteellistä faktaa ton lauseen esittämistä ei ole esitetty, siinä on vaan raha. Mutta jos me mietitään tuota asiaa, että lääkehoito kontra elämäntapa muutos. Te näitte tuon äskeisen pylväikäyttämyksen. Niin se tulee vasta viimeisestä pylvästä tämä diabetes esiin, silloin kun on insuliinit koholla. Ja nyt tämä virallinen käsitys lähtee siitä, että se on se sokeri, joka aiheuttaa sen ongelman. Se on vain seurausta. Ja sillä lääkkeellä hoidetaan sitä seurausta, joka insuliiniresistenssi aiheuttaa. Eli se aikapommi on näissä ihmisissä sisällä, vaikka se verensokeri lääkkeellä pysyisi normaali. Eli siinä ei mitään järkeä siinä hoidossa. Meidän pitäisi mennä sinne insuliiniresistenssiin, sitten tapahtuu muuta.
Ja se on sun elämäntapamuutos. Eli mun mielestä se on rikollista hoitaa näin. Ja sitä paitsi tilastot sanoo, että lääkehoito ei tuo etua millään tavalla. Ne kaikki diabeteksen komplikaatiot on lisääntyneet, mitä ennen oli, ja vielä niin kuin pahempi. Amputaatiot, sokeutuminen, munasvaakat ja namaat. No se on selvä, jos on niin kuin insuliinit koholla, jos ei siihen niin pysty vaikuttamaan. Kun siihen ei ole lääkettä, sen takia siitä ei puhuta. Ja sen takia on ollut munkin kimpussa sitten, että häiritsee rauhallista bisnestä. Ymmärtää ja suomalaiselle yleisölle, koska tämä on tuolla aika ymmärretty tuolla maailmalla, mutta harvoin sitten no, hallitsee kieliä niin hyvin, että tai just mistä on kysymys. Ja tämä on semmoinen ikuinen pikkupoika tässä, kiusaa isompi. Mutta mennään nyt tähän eteenpäin, niin kun puhutaan näistä, mitä ei niin Suomessa ymmärretä ollenkaan. Eli niin kuin nämä hormonit, niin kun laitetaan nyt sitä insuliinia ja puhutaan kaikenlaisista hormoneista, niin se on suljettu järjestelmä ne hormonit ja ne on kaikki vuorovaikutuksessa keskenään. Ja tuolta Saksasta mä oon löytänyt, siellä on Hannoverin yliopistossa, se on kyllä eläinlääketieteen proffa, tämä Jürgen Scholl ja tämä Wolfgang Lutz on niin oikeastaan mun tämmöisiä peruskuruja, niin hän on itävaltalainen lääkäri. Oli muun muassa Luftwaffen lääkäri aikoinaan sanalta. Mutta että hän on niin kuin parasi itsensä joskus 50-luvulla. Hän kuoli hiljattain lähes 100-vuotiaana. Hän sairastui niin kuin hyvin pahaan niin kuin niveltulehduksiin ja autoimmunityyppisiin sairauksiin. Oli ihan menehtyä, mutta sitten hän ajatteli, että tämä on niin kuin ruokavaliosta kiinni ja hän löysi semmoisen Vilhun Stefanssonin kirjan, jossa se kertoo eskimoiden elämästä. Ja hän otti sen eskimoiden ruokavalion parani. Ja sitä lähtien hän on sitten ollut tämmöinen low carb mies siellä. Ja muun muassa sitten niin näihin suolipaivoihin. Hänellä on niin kuin yli 10 000 kroonin taudin paranemissysteemi, vaan pelkästään täällä ruokavalio. Nyt hän pätkii suolia ja katsoi, ettei tilanne oli hyvästä. No, meillä on niinku hormonit, niin kuin tuossa näkyy, on niinku vaaka. Et siinä on kataboliset ja anaboliset. Ja näiden anaboliset tarkoittaa rakentavat hormonit ja kataboliset hajottavat. Eli periaatteessa elämä on semmoista kuolemista ja uudelleenrakentumista. Ja nämä hormonit osallistuu siihen. Ja nämä anaboliset rakentaa, siellä on nämä sukupuolihormonit, kasvuhormonit ja insuliini. Insuliini kasvattaa läskiä. Growth-hormonit niin kasvattaa lihaksia ja luita. Ja toisella puolella on sitten tuo tumma palkki on noita kortikosteroideja ja niin kortisolia ja noin poispäin. Ja sitten siellä on T3, T4, ne on niin kuin kilpirauhashormonit, ne on niin kuin hajottavia. Siellä on paljon muutakin, mutta niin kuin, tässä nyt on yksinkertaistus toi homma. No nyt jos meille tulee insuliiniresistenssi tai insuliini kasvaa, niin meille tulee tämmöinen epätasapaino. Ne teki niitä tutkimuksia, ne syötti eläimille niin sokeria ja tärkkelystä ja ne mittasi näitä hormoneita. Niin tuli tämmöinen yleinen hormonitero. Ja nyt, jos tota nyt katsoo, niin että toi balansoitus, että jos on koko ajan toi hormoni koholla, niin ensimmäiseksi mitä se voi tällä oikealla puolella tehdä, on vähentää kasvuhormonin tuotantoa, jolloin se tasapainottuu, tai seksihormoneja, niin kuin noin. Se on yleensä niin kuin näkee siinä, niin että miehet, joilla on korkea insuliinitaso, niin niillä on matala testosteroni. Ja sitten menee valittaa tuonne lääkärille, se panee testoon piikillä, sitten menee ihan sekaisin se homma. Kukaan ei puhu, että insuliini laskee. Ja naisilla usein niin kuin estrogeeni laskee, mutta että siis mikä naisilla tavallisesti laskee, on tuo kasvuhormoni. Insuliiniresistenssi kasvuhormoni alas, joka aiheuttaa osteoporoosia. Se on yksi keskeinen syy naisille osteoporoosia.
No sit kun mennään tälle toiselle puolelle, sen voi rukata tuota toista puolta niin, että toi kompensoisi, niin on toi kortisolitasot nousee. Ja se on naisilla aika tavallinen osalla miehillä. Että kortisolitaso nousee ja insuliinitaso nousee ja molemmat on sokerihormoneja periaatteessa ja siitä alkaa paino nousta. Eli niitä on turha lähteä millään tuollaisella lääkkeellä korjaa näitä tilanteita, vaan täytyy saada balansoitu toi tilanne. Ja se on mennä aina tuo insuliini, joka on niinku se tärkein. Tuossa on niinku yksi esimerkki, mikä naisilla on niinku miehenkin. Kun insuliini nousee, kortisoli nousee, niin T3, elimistö pyrkii kompensoimaan, jos on kortisoli koholla, niin T3 laskee. Ja sitten nämä naiset menee sanoa, että minulla on kilpirauhashormonissa häiriö. Kun se todellisuudessa on, että siellä on kortisolit koholla tai insuliinit koholla. Ja sitten just toi HGH, niin se on se human growth hormone, eli kasvuhormonit laskee. Eli tämä on huono juttu. Siinä paino nousee, väsyttäjä, V-käyrä nousee, eikä jaksa, ja luut katkeaa. No, nyt, nehän on niin kuin siis, kun on mun kimpussa ollut, niin sanoin, että mun kirja on vaarallinen, mutta se voi olla joillekin, heille. Tämä on nyt ihan just tullut tähän, mä viipin siis, mä otin sen, se oli tuossa nyt lukeikin. Tämä oli, joo, maanantaina mä näin sen. Nyt on käynyt ilmi, että yhä nuoremmilla on syöpiä, jotka liittyy lihavuuteen. Ne ei puhu insuliiniresististä, vaan lihavuudesta, ja se on insuliiniresististä, mitä mä nähtiin. Ja tuossa on sarja, mitä näitä syöpiä on tullut. Niin eiköhän olisi järkevää miettiä, siis tässä niin kuin taas niin kuin systeemi syyllistää ihmisiä. Se ylipaino ei ole ihmisten syy, vaan se on systeemin syy, joka syöttää roskaa ihmisille, joka nostaa insuliini. Ja se kannattaa jokaisen niin kuin tajuta toi, että insuliini talas, hyvä, säästyy kaikilta tuolta. Ja nämä on niin kuin noussut yhä nuorempia. Ja sitä me Karitan kanssa jouduttiin aikamoisen pyöritykseen, kun hän on selättänyt syövän ja pärjää hyvin. Ja ne teki myös puolihuvuja näitä tuommoista. Mutta joka tapauksessa tässä se tulee siinä niin, että mitä mä niin sanon tätä ketodiettiä, joka vahvasti on näin syöpiin liittyy, siis tämä insuliinistimulaatio. Se tiedetään, että insuliini kasvattaa. Ja sen johdannaiset kasvattaa syöpää, niin kaikkein järkevintähän on lopettaa sellainen ruoka, joka nostattaa insuliinia. Ja sehän on ihan sama, että sun tulee keuhkosyöpä, sä menet vaan röökkiä, me toivotaan, jos kannattaisi lopettaa ainakin siinä vaiheessa. Niin että siinä ei ole mitään kohtua. No, tää on, en mä tiedä, moni tuntee, hän on Peter Götze. Ja hän on, mä vaan kerroin, kuin isoista asioista tässä on kysymys. Et, ei tämä yksinomaan minusta kysy, vaan monet muut ihmiset joutuu tämmöisen tulikuksen kohtaan. Sehän on Peter Götze, erittäin laajakas, ärkäs tutkija, jonka kirja on kaksi Suomessa. Hän on analysoinut lääketeollisuutta ja ennen kaikkea mielenterveydenhoitoa. Hän on Kööpenhaminan yliopiston professori, tutkija, professori, joka tutkii tutkimuksia. Ja tunne hänet hyvin. Ja kun hänen ensimmäinen kirjansa tuli julki, niin mä kysyin, että miten kävi? Hän sanoi, että joo, että oli murhauhkauksia ja näin, mutta hän ei edes vaimolleen kertonut, kun hän kirjoitti jo ensin sen kirjan. Ja sitten kun se oli painossa, niin sitten hän ei voinut olla enää mitään. Että se on kova kunni. Mut nyt hän julkaisi tutkimuksen rokotuksesta.
Se tuli viime vuoden tammikuussa ulos ja se koski HPV-virusrokotuksia, jotka hän totesi, että on täysin roskaa ja ne on vaarallisia. Ei mennyt. Siis hän on Cochrane, siis hän on yliopistoprofessori, mutta hän on Cochrane-instituutin perustajajäsen. Tämä Cochrane-järjestö on sellainen, joka tutkii tutkimuksia ja pyrkii todelliseen tieteellisyyteen. Tähän on siellä kova tekijä. Kun tämä tuli esille, tämä HPV-rokotusasia, niin meni puolitoista kuukautta, niin Bill Gates, tämä Microsoftin mies, lahjoitti tuolle Cochrane-järjestölle toista miljoonaa euroa. Mutta pian tämän jälkeen hänet erotettiin Cochrane-järjestöstä, vaikka oli perustusjärjestö. Ja nyt hänet on erotettu yliopistovirasta ilman mitään suuta. No se on selvää, että hän on herättänyt vähän niin kuin hämminkiä Tanskassa, joissa lääketehtaat ovat eräänlainen Nokia, joka määrää lainsäädäntöä ja kiristää politiikkaa ja sanoo, että jos olette hankalia ja Götze sanoo jotakin, niin me siirrämme tuotannon muualle. Tämmöistä se on. Ja mutta että tämä rokotusasia on aika mielenkiintoinen, sillä nyt kun te luette rokotuksista niin meidässä, niin se ei pidä paikkaansa, mitä tämä virallinen media sanoo. Ja sitten aina käytetään, että WHO, siis tämä YK-järjestö, puhuu sitä ja tätä rokotuksia. Todellisuudessa Bill Gates omistaa WHO. Ja hän on Yhdysvaltain hallituksen jälkeen suurin lahjoittaja. Yli 2 miljardia dollaria vuosittain WHO-kassaan. Ja hän on korvamerkinnyt tämän rahan, niin että se menee kaikki rokotuksen piikkiin. Eli mitä niin Suomessa kirjoitetaan rokotuksesta, niin hyödystä tulee Bill Gatesille. Ja tämä on niin aiheuttanut huomattavasti närää kehitysmaissa, koska he katsovat, että se menee aivan toisiin painotuksiin tämän terveydenhoitoon. Mutta eihän siitä lännen menijät kerro mitään. Mutta tämmöisiä voimia täällä on. Meillä on niin Bill Gates, sitten meillä on tämä Soros, tämmöisiä miljardöörejä, joista on tullut jumalia, jotka haluaa vetää lankoja sinne tänne. Että nämä on niin uusia toimijoita, jotka manipuloivat tätä tietoa ja tiedettä. Että me tarvitsee olla ihan pelkkä lehtitieto. No nyt niin kuin, mennään nyt mukaan. Mennään siihen insuliiniresistenssiin. Mä olen kiinnittänyt huomioon, että kun kävelee kadulla kesällä, niin hyvinkin tuollaisilla laihoillakin mimmeillä, niin niillä on niinku makkarat tässä. Oikein ne paljon työnästä. Mut silloin kun mä olin nuori, niin ei niitä ollut. Mut syy on siinä, että mä näytän tän tällainen. Se ei johdu tuosta, että mä oon byysattu alhaalla. Se tulee. Ja toi on merkki alkavasta insuliiniresistenssistä. Eli vaikka kuinka laihduttais ja syö noita vähäkalorisia systeemeitä, niin se insuliini ei tipu sieltä. Vaan sen, että kun sä lähdet oikealle dietille, että saat insuliini alas noin ihan viikkoa. Eli toi on hyvä esimerkki niin kun nähdä, miten tämä niin muuttuu tämä homma. Ja sen takia, että yhä nuoremmin on kaiken näköisiä sairauksia ja ennen kaikkea se vaikuttaa mieleen. No sitten jos on nämä, jotka haluaa tykkää verikokeista, niin voisi sanoa, että insuliiniresistenssi, sillähän voi mitata niin, että ottaa sokerirasituskokeen ja mittaa samalla niin kuin insuliinieritystä, mutta ei ole tekee sitä kukaan Suomessa, mutta sitten niin jos on patologinen se käyrä, niin se häviää. Mutta yksinkertaisin kikka on mitata tuo triglyceriidit ja HDL-suhde, jos on 0,85 tai alle, ei ole insuliiniresistenssi. Ja se on oikeastaan ainoa rasva-arvo, mitä mä niin seuraan. Mä en välitä kolesterolista ja LDL:stä ollenkaan, vaan triglyceriidit ja HDL. Jos toi on toi, sit on. Ja siihen pääsee vaan, kun vähentää hiilihydraatteja. Ja se on niin kuin siinä. No sit meillä on tämä hieno nimi. Non-alcoholic fatty liver disease, eli rasvamaksa. Aika hurja. Meillä on niin terveellinen THL ja terveelliset ruokatappoiset. Joka neljännellä suomalaisella on rasvamaksa. Täältä yksi sektori melkein. Ja se vie ennäköisesti hautaan.
Ja se sitä syöpää, insuliiniresistenssiä, sydäntautia. Ja sillä on tyypillistä triglyceridit koholla ja sitten se aiheuttaa tulehdusta. Mutta se on niin aika mielenkiintoista. Suomessa on yhtä paljon rasvamaksaisia kuin Amerikassa, mikä todistaa se, että me noudatetaan samoja ruokasuosituksia noin yleensä ja näitä. Ja siihen aiheuttaa siis liika linolihan, kun on puhunut tuon omega-6, se aiheuttaa rasitusmaksaan, se tekee tulehdusta sinne, fruktoosi ennen kaikkea. Fruktoosi on, siis sokerissahan on glukoosi ja fruktoosi, niin se fruktoosi menee maksaan, jos se käsitellään. Ja se prosessi on samanlainen, että jos se olisi viinaa. Et periaatteessa on maksalla yhtälainen mörkkö kuin viinan juonti. Ja periaatteessa voisi sanoa, että ilman ei se saadaan se maksaa. Ja sokeri tärkeämmin se gluteeni. Se on aika mielenkiintoista, että jos syö paljon gluteenia, tai siis glukoosia, vaikka tärkeämmissä on tullut glukoosia, niin se osa siitä muuttuu fruktoosissa maksassa. Aika mielenkiintoista. Eli tässäkin tullaan siihen, että kannattaa sitä tärkeämmistä sokeria vähentää, niin pääsee tuosta. Nythän me tiedetään eläinkokeista. Se on muuten, ne ei vaan niin nämä professorit ymmärrä sitä. Mutta kaikki nämä muuttolinnut, karhut ja noin, ne kasaa fruktoosia, kun tekee paljon rasvamaksaa, niin ne pärjää talven yli. Ja linnut lentää sillä energialla etelään. Että se on tämmöinen luonnollinen biologinen tapahtuma. No, nyt tullaan taas tähän rasvamaksaan. Niin siellä alentaa tuo T3, koska T3han on semmoinen hormoni, jota niin kilpirauhanen jonkun verran erittää, mutta se T4, joka tulee pääsääntöisesti kilpirauhassa, muuttuu elimistössä T3-seksi. Ja ne ongelma, mitä tämän T3-sen kanssa on, niin just siinä, että ne ei muutu T3-seksi. Ja rasvamaksa on yksi syy. Eli taas me tullaan tähän hormonaaliseen kiertoon. Nyt siinä on aika mielenkiintoinen, että lapsille syötetään tuolla koulussa rasvaton maitoa, ja linolihappoa ja margariinia ja kaikkea tällaisia myrkkyjä. Tiedetään hyvin, että maitorasva kestää maksaa sairastumasta. Erityisesti maitorasva on CLA. Eli H- ja täysmaito kouluhuoneessa pesuttamiskondiksi. No, tässä on myös sama juttu, että arvioida tuota rasvamaksan tasoa. Niin tässä on vähän lievempiä triglyceridit jaettuna HD:llä. Jos on alle 1, niin se on ihan okei, että sitten maksakin on kunnossa. Ja nyt on aika mielenkiintoista, kun mä luin tuosta ihan hiljattain olen taas mä en nimeä mainitsin, mutta eräässä Helsingin tilaisessa päämediassa sanottiin. Puhuttiin maksayhdistys, eli kovat rasvat aiheuttavat. No, mikä helkkainen mekanismi, että kovat rasvat aiheuttavat rasvamaksan. Eli siis näin on pihalla koko systeemi. Ja pitävät kynsihampaa kiinni asiasta, joka aiheuttaa sairautta. No mä menen nyt vähän niin kuin pitämälle sitten, kun mä puhun tästä osin jakamisesta. Niin kuin ajattelin, että sitä niin kuin vähän niin kuin tajus, että mistä siinä on kysymys. Ja miten tämä, niin kuin tämä homma on. Niin tämmöinen mitokondrio, se nyt on hieno nimi, mutta ei sillä oikein suomalaista nimiä. Mutta se on semmoinen jyvänä, joka on joka solun limassa. Joissakin solussa niitä on paljon, esimerkiksi sydänsolussa. Niitä on tuhansia ja sitten rasvasolussa vaan muutamia. Ne on tavallaan solujen voimalähteitä. Ne tuottaa energiaa soluille. Ja voisi yksinkertaisesti sanoa, että mitä terveemmät mitokondriot, sitä pitempi elämä ja sitä terveempi elämä. Eli meidän pitäisi ajatella mitokondriotasolla tätä elämää, mitä me tehdään. Eli nämä tämmöiset tilastolliset tutkimusta ei oikein johda mitään mihinkään, mutta tuo hormoniajattelu on yksi, mutta tämä mitokondri on sellainen asia. Tuossa on vain niin kuin poikkileikkaus, on tuommoinen kaulurakenteinen pieni jyvänä. No, jos on mitokondrion vaurio, no alkaa ihan uutta asiaa ja ne on vielä THL-synnöllä näiden paljon mitään, mutta että se aiheuttaa sairauksia hyvin paljon. Ja sillä on hyvin paljon aivopuolella ja mielenpuolella. Mitokondriohäiriöitä tulee, niin tuossa on pitkä lista. Noin. Sitten on sydäntaudit, äänevainot, sairaat ylipaino, autoimmunisorti, diabetes, syöpä taas.
Ja niitä on sellaisia tutkimuksia, niin on todettu, että jos solusta poistaa mitokondria, niin se muuttuu syöpäsoluksi. Ja on jopa tehty niin, että kun on syöpäsoluun laitettu niin kuin mitokondria takaisin, niin se muuttuu normaaliksi soluksi. Tällaisia tutkimuksia on. Eli kun syöpä on tavallaan yksi elämänmuoto, että kun mitokondriot menee, sehän on niin kuin hapella käyvä systeemi. Niin se alkaa menee niin kuin alemmalle energiatuototasolle, eli käymistasolle, mikä on niin kuin syövällä rinnasta. Eli mitä paremmin, niin se mitokondriot toimii, niin sitä paremmin pysyy niin kuin tämä solukin terveyden. Ja sitä pidempi elämä. No sit, jos katsotaan listaa, niin aika paljon lääkkeitä tässä on, vaan lyhyt lista, pitkä lista, menkää tuota nettiä, katsotaan niin kuin mitochondrial damage medication, ja se on toivottavasti, että se on pitkät listat. Mutta aika mielenkiintoista siinä on, että melkein kaikki nämä psykiatriset lääkkeet aiheuttavat mitochondrial vaurioita. Ja sitten sydänlääkestatiin tekee sitä. Ja diabeteslääkkeet, mutta aika mielenkiintoista, vaikka tuo metformin on hyvä lääke, se aiheuttaa mitochondrial vaurioita. Mutta että kun nähtiin tuossa, että mitochondrial vauriot aiheuttaa mielenterveydellisiä ja neurologisia oireita, niin ne lääkkeet, joita käytetään sen hoidosta, lisää sitä. Et se on niinku aika erikoinen homma. Ja tuossa nyt voisi sanoa ravinto- ja mitokondrien vauriot, että se on sokeri, tärkkelys, linolihappo liika, että se on se epätasapaino, antioksidanttien puute. Ja tuo ROS tarkoittaa tämmöistä niin kuin oksidatiivisia elementtejä, radical oxidative species, se on niin kuin sitä, mutta niitä hapettavia aineita. Jos on paljon sokeria, niin mitokondriossa syntyy hyvin paljon näitä hapettavia tekijöitä, jos on ketodietia, niin vähän. Eli ketodietit säästää mitokondriota. Tästä on nyt tullut tutkimuksia, että se todella stimuloi mitokondrien toimintaa. Et siinäkin mielessä siihen, siitä vaan elää liian pitkäksi sitä ennen viranomaisten hallusta. Miten pelottavat etsiä. No sitten on näitä tämmöisiä ympäristöä. Glyfosaatti ja kaikki niin semmoiset, mitä ne heittää tuonne ihmisten ruoan sekaan. Ja sitten on nämä nettiverkot. Siitä on ollut näyttöä, että mitokondriovaurioita tulee, mutta tuo G5 herättää ihmisissä hyvin paljon huolta, että se voi aiheuttaa todella niin kuin mitokondrion huonoa juttua. Ja sitten tietenkin roskaruoka ja niin kuin nämä keinomakeutusaineet ja ruoan väriaineet. Taas me tullaan sinne lasten puolelle. Nämähän on semmoisia, että se on aspartaami ruoan väriaineet. Aspartaami semmoinen, että ne on kevyet limut ja noin poispäin. Tuossa on meidän salaattipelko tuleva. Että nämä ne tulee. No sitten tässä on aika hyvä, mä löysin tämän Twitterissä, että aspartaami on tuonut markkinoissa samat tyypit, jotka on kehittänyt sakkariini ja sitten näitä bensaa perustuneita keinolannoitteita ja D-dioksiinia. Agent Orange, joka oli Vietnamisodassa käytettiin niin kuin lehmistömyrkkynä. Ne kärsii vieläkin niistä. PCP, Roundup on niillä, polystyreeni, GMO, Terminator, Seeds. Tuo on aika pirollinen, niin kun ne puhuu GMOsta, että se on niin kuin tulevaisuutta ja se niin kuin tuo ihmisille niin kuin hyvinvointia ja terveyttä. Todellisuus on aika bisnes. Ne on kehittänyt tuollaisia Terminator-siemeniä. Eli sinä saat yhden sadon, mutta seuraavat siemenet on ne ei enää itse. Sinun täytyy aina ostaa lisää saadaksesi. Ja sitten ne kasvaa vaan, kun sinulla on näitä kaikki aineita sinne mukana. Ja se on tämmöinen se maatalous nykyään. Ja ne on kehittänyt tuo sama firma, atomipommin ja kaikkea sellaista. Ja tuon lopuksi sanotaan, mä annan vihje, se firman nimi alkaa emmällä. Että haluatko ottaa, että se on se Monsanto, joka siinä. No, sitten mennään vähän eteenpäin. Tämä kaveri Osumi on japanilainen tutkija ja hän saa Nobelin 2016. Ja hän tutkii solujen aineenvaihduntaa, että miten solu. Ja hän totesi, että
Siis tämä hänen työnsä idea on tämmöinen autofagosytoosi. Se ei sano mitään, mutta se on tuollainen hieno nimi. Eli solu syö huonot osansa pois ja rakentaa uusia. Eli solu korjaa koko ajan vaurio. Tai aina puhutaan, että syöpä on DNA-vaurio. Jos solu toimii hyvin, niin se korjaa sen DNA-vaurion. Että se ei niin kuin toimi. Että tämä on hirveän merkittävä asia. Ja miten tätä autofagosytoosia sitten niin kuin voidaan stimuloida, niin se on kaikki ne asiat, jotka stimuloivat mitokondrioiden toimintaa. Se ei toimi, ellei sillä ole energiaa. Ja sen takia me mennään siihen niin, että se terveyden lähde on mitokondrioiden terveys. Ja tuossa on näitä tämmöisiä hommia. Mutta mitokondriot, okei, ketodietti, että sä lasket sen sokerirasituksen pois, joka hapettaa niitä mitokondrioita. Mutta sitten on nämä treenit, tämmöinen HIIT, painoharjoittelu HIIT, berberiini. Se on muuten aika hyvä tavara tuo berberiini, se toimii ihan samalla tavalla kuin metformiini, mutta stimuloi niin kuin mitokondrioita. Että kannattaa suositella sitä. Tuossa on tuo PQ6, se on vähän kallis kama, mutta niin kuin, jos luotettua spermidit, se nimi tulee siitä, että ne löydettiin ensimmäistä kertaa, mä muistan, onko se käärmeen spermasta naifissa. Mutta joka tapauksessa, niitä on vanhoissa juustoissa, herkkusin, siunistelin, kaalit, maapähkön, salatit, simpukka. Että mä niin kuin ruokan esimerkkejä, että niin kuin, ei tarvitse niin hirveästi kaikkea kemikaaleja syödä. Tämä autofagositoosi on todella iso asia ja se on vasta niin kuin hiljattain niin kuin se on palkinnut. Eikä tämä on millään tavalla tullut niin kuin vielä käyttöön, mutta niin kuin nähdään, että tekemällä asioita oikein, syömällä oikein, niin sä ruokit sun solut ja ne korjaa itse ja sitten tarvitaan, kun ne vaan saa puhua. Toi HIIT tarkoittaa, mä tuun siinä sitten lopussa eteen, mitä on hirveän paljon liikunnasta kysymys. Toiset juoksee hirveästi, mutta mä kannatan tämmöistä lyhytkestoista, nopeatempoista treeniä harjoittelua. Suuri osa niin ihmisistä ei paljon liiku, niin kannattaa ottaa se HIIT, joka tarkoittaa, mä tuun siihen kanssa vähän myöhemmin. Joka tehdään nopeatempoisesti lyhyt aikaa ja enempää, ja sen tuloksesta aivan uskomattomuutta. Ja sitten painoharjoittelu, se on hyvä, tuo hiitto taas, että kun vedetään maksimaalisella painolla, niin se kanssa stimuloi. Niin kuin tuota mitokondrioita ja sitä autofagosytoosia. Ja nyt se tärkein pointti, kun puhutaan antioksidanteista, niitähän on hirveän pimeä tuolla maailmassa kaiken näköisiä, aina tulee uusia asioita. Mutta se tärkein antioksidantti on elimistön oma antioksidantti ja se on glutationi. Se tionin loppu tarkoittaa, että siinä on rikkiä. Mutta se olennainen homma on, että glutationi menee soluun sisään ja suojelee mitokondrioita. Mitä enemmän on ja mitä paremmassa kondeksissa tämä glutationi on, niin sitä paremmin nekin voi. Eli sitä on monia asioita, mutta että kun siinähän koko ajan, kun se tekee energiaa, se mitokondrio, niin siihen syntyy näitä happiradikaaleja, joka täytyy eliminoida niin kuin tuolla. Ja se iljailta ja hyvin äkkiä tuo glutationin homma häviää. Mä muistan lukeneeni jostain, kun mä katsoin, että tuo glutationin kierto on niin nopea, että siinä vuorokaudessa kuluu 50 kiloa. Se uudistuu koko ajan. Mutta se kokonaispaino 50 kiloa, että se on niin valtava prosessi, että tietenkin häiriö siinä ne aiheuttaa paljon tulla. Mutta tuossa on tuommoinen koktaili, jos nyt tämä on niin kuin ihmisille teille niin kuin siitä, että jos haluatte stimuloida ja pitää glutationi pystyssä, niin puhutaan glutationin kierrosta sillä tavalla, että siinä on C-vitamiini, alfa-lipoidien pohja, toinen asetyylikysteeri. No siellä on sitten noita kaikkia muita, mutta nämä on ne tehokkaat, nämä kolme. Että sillä pärjää, että et se pitää niinku tuon kondeksessa. Ja tietenkin, että nyt sitten. No tässä on niinku ketogeeninen ruokavalio. Ja tämä on niinku yksinkertainen. Siinä mä oon jakanut ne kolme ryhmää. Eläintuotteet, vähähiilarikasveja ja runsashiilarikasveja. Ja idea on siinä, että jättää tuon runsashiilarikasvin kasvit pois, niin se menee aina itse tappiin. Se on niin yksinkertaista. Jos otetaan niin esimerkiksi runsashiilarikasvin kasvesta niin esimerkiksi leipä, siunattu leipä, 100 grammaa ei ole paljon. Se on se puuroa, pastaa tai pullaa, niin siinä on jo 70 grammaa hiilihydraattia. Se menee yli.
Mutta jos otan kaalia 1000 grammaa eli kiloon, niin siinä on vasta 30 grammaa kiloa. Ja se idea on niin, että voin vapaasti syödä tuossa on leivässä ei ole juuri mitään, mutta on. No se jollain tavalla niin kuin tässä niin kuin paljon höpistää, mutta se idea tässä ketodietissä ei ole lahjoittaminen, ei ole mikään tuommoinen, vaan se idea on muuttaa elimistön tapaa käyttää energiaa niin, että sokerin poltosta siirrytään rasvapolttoon. Ja se painoasia niin kuin pikkuhiljaa häviää automaattisesti itse. Ja se tarkoitus on just suojella elimistöä sokerin aiheuttamista niin kuin happiradikaalien synnystä. Se on siis ihan simppeli. Ja niin kuin ne ketoaineet, kun niitä syntyy, on 25% tehokkaampi polttoaineita aivoille, kun sokeri alkaa tämäkin toimia. Tuossa on esimerkiksi peltämä. Tuossa on yksi ateria. Pannaan kaikki näköisesti ja tuossa on lampaa kyljyksiä. Siellä on vähän muutama reikka, se oli surf and turf, alalla heikkeli toi. Mutta että niinku, toihan näyttää ihan hyvältä tuohon, meni se on jostain ruokalaisuus. No sitten tämä on niinku tuosta, mä puhun, mä oon vähän ylittäjä. Mutta että niinku tästä isurellisesta mielestä, kun mielenterveysasiat on nyt jäänyt hirveän paljon pinnalla. Mä aloitin tämän ravintolasian tutkimuksen lääketieteen kandidaatin, kun olin 69 New Yorkissa. Tapasin siellä psykiatrin, joka kuului semmoiseen psykiatristeen porukkaan, joka hoiti ihmisiä tai potilaitaan, siis psykiatrisen potilaat, psykoterapialla ja ravinnolla. Ja se on niin kuin stimuloinut mua ja ne saa hyviä tuloksia siihen aikaan. Ja tuossa nyt on, niin kuin näkyy, että esimerkiksi insuliiniresistenssiä mieli, Alzheimeria, psykoosia, depressio, kaksisuuntaisia häiriöitä ja antipsykoosia lääkkeitä, että insuliiniresistenssiä. Ja lapsuuden insuliiniresistenssiä viemällä jäällä laittaa psykoosia. Eli tässä on, me täytyy ottaa kokonaisvaltainen näkemys, että jos pieni ja ruumis sillä tavalla. Ja mulla on psykiatrisia potilaita. Ne tulee vain juttelemaan ravinnosta ja noin poispäin, niin on psykoottisia ja on kaksisuuntaisia ja masokoiset on. Niitä on hyvin pärjänneet ja ne on motivoituneet. Ja kun ne kokee, että tällä asialla saa itsensä kondikseen. No sitten tämä gluteeni-intoleranssi, sehän me siitä voisi puhua pitkään. Mutta tuossa se on todella hankala. Ja silloin kun olin siellä Yhdysvalloissa, niin silloin tiedettiin, että gluteeni aiheuttaa psykoosia. Ja niillä oli ihan tutkimuksia siitä, että kun ne potilaat tuli mielisairaalaan, niin kun ne vietiin leivät pois, niin toipus 3 kertaa nopeammin kuin ne, jotka se leipää. Ja osa ei koskaan palannut, kun ne pitäytyi siinä ruokavaliossa. Että jotain siinä on aika mielenkiintoista. Sitä kerran oli Vaasan korkeudella oli kokeilu, että siinä jostain asiasta lopetettiin. Mutta aika moni, kun puhuu nyt tuon muotia, tuon hemoglobiinia, rauta ja ferriniala, niin se on merkki gluteeni-intoleranssista, joka ei näy missään. Ja niiden kannattaisi aloittaa tämmöinen ruokavalio. Tuossa on vain yksi hyvä esimerkki. Tämä Palmer on yksi psykiatri tuolla vielä Harvardin kundeen. Siinä on 2 tämmöistä potilasta, jotka oli siellä on aivan hurja tämä mies, jolla on skitsoaffektinen häiriö. 17 eri lääkettä ilman tulosta, runsaasti sähkösokkihoitoa ja huomattava ylipainoa. Kun potilas kysyi, että jos saisi laittua, niin tämä pani tämän psykiatrisen ketodietille 3 viikossa harat oli pois, niin tälle koskaan tapahtunut lääkkeen. Ja vuodesta 50 kiloa. Ja ne on oirettua dramaattisesti elämää. Mutta se oli mikä, tuo kundi oli koskaan lähtenyt kotoa, niin se lähti sitten parissa kuukaudessa omaan kotiin, aloitti opiskelu ja seurustelu. Pelkällä ruokavalilla. Mitä ei virallinen tiedä, mutta näitä on. Ja tässä on hyvä esimerkiksi kuin masennuksesta. Niin se johtuu myös ravinnosta paljon, kun puuttuu tryptofaani, joka on tärkeä aminohappo, joka muuttuu serotoniniksi aivoissa. Niin täytyisi syödä lihaa ja maksaa ja munuaisia, munajuustoa, rasvainen kala, kalkkuna ja pähkinä ja sitten näitä muita. Mutta nehän on kielletty. Ja mitä ollaan vegaanista. No tässä on mulle ravinto- ja mielialahäiriö, tämmöinen kaava, mitä mä nyt laitan, tuo sama, että tuo selvittäminen,
nakki tuon enää se tuli kyllä sulfuripodia, mutta se omega 3 olisi hirveän tärkeä tasapainottaa. Ja taurini on myös semmoinen, joka minä auttan, se voisikin psykoosissa auttaa. No tämä on tämä treeni. Mä olen laiska kundi, mä mieluummin teen nopeasti jotakin, musta ei ole juoksijaksi, kun jolkottaa tuolla kirjalla. Vaan tämä niin kuin tehdään kuntopyörällä. Ja 15 minuuttia kerrallaan, ei enempää. Nimittäin jos se treeni jatkuu yli 15 minuuttia puolen tuntia, niin kortisolitaso nousee tuplasti. Sitä ei koskaan puhu, kun te ei juoksettu tuolla. Että se on niin kuin stressaava elimistöllisesti. Niin mä teen tuollaisen 30 sekunnin pyrähdyksen aina joka parettoman luvun kohdalla, vedän täysillä. Niin se dramaattisesti tiputtaa insuliinia ja kortisoli. Et se on niinku, siis voisi sanoa niinku 2 kertaa viikossa, ei enempää. Ja niin 2 viikon päästä ihan toinen tilanne. No ihan mitattu. Tää on ihan tutkittu tietoa. Ja sitten kasvuhormoni nousee ja testo nousee, niin kunditkin taas tulee kondikseen. Mä vaan vielä niin kun, siis lopuksi niin epigenetiikka, sitä voisi puhua, se on ihan uusi. Mutta mehän kaikki työtetään omaa napaa ja halutaan, niin kun, että me ollaan kauniita ja terveitä ja muita. Mutta se, mitä me valitaan tänään, se siirtyy meidän jälkeläisiin. Ja tiedetään, että mun elämänvalintani vaikuttaa mun suusaani 4. polveen ihan rauhoitussyystä, jopa pitemmälle. Eli siinä on kaikki traumat, mitä mä elän, se vaikuttaa mun geeniin. Ja ennen kaikkea tämä roskaruoka, niin se on todella tuhoisaa geenille. Että silläkin on niinku merkitystä. Ja sitten mä nukun stressistä haluaisin puhua. Se suurin osa, mitä stressistä on, mitä mä törmään vastaanotolla, on hyviä ihmisten tautta. Sellaisia, jotka vaatii itseltään liikkoja, eikä osaa sanoa ei. Ne on niinku tämmösiä. Joulu painaa päälle joka puolella. No siis stressissä taas kortisoli nousee ja T3 nousee. Eli pitää relata ja tehdä tällä tavalla. Et ottaa lukevasti näin. Kaikki on järjestyksessä. Ja stressittä mennessä niin kortisoli tulee alas, T3 nousee. No sit mä mainostan itteeni, että jos te haluatte mua tavata netissä, niin mulla on tää mun nettikliinikka, tai miksi sitä sanottu, mihin tuossa on se osoite, missä näitä asioita käsitellä. Nimittäin mä oon joutunut aikamoisen, meillä oli avoin tommonen systeemi, ja se joutui aikamoisen trollauksen kohteeksi, sitten tehtiin sinne maksuminen, niin sitten on toiminut hirveän hyvin, eikä sitten edes puhuta ole. Toivotaan, että tästä olisi jotain jäänyt takkiin teille. Jenni on mun kirjan toimittaja. Et mä oon oppinut aika paljon naisvoimasta. Ja sitten ennen kaikkea niin Pauliina Aarmola, joka on ollut ihan ratkaiseva apu tässä kunnossa. Kaikille teille, jotka tunne eikä tunne, mutta mä oon saanut tukea teiltä. Ja lopuksi mä haluan sanoa tästä vanhusasiasta. Ja mä nostan hattua semmoisen Sirkkalissa Kivelälle, joka on puhunut vanhusten asiasta paljon. Pessimistinen sen suhteen siinä mielessä, että eihän ne ihmiset hermostunut niistä vanhusten todellisesta kohtelusta, vaan se, että jotkut pianaa niin helvetin palveluja. Kateus on niin kuin se, joka on niin nostanut tämän asian. Koko järjestelmähän on väärin tehty, kun se lasketaan rahaa. Se on ihan sama, jos mä panisin privaattisairaalaan. Repisin kaikki mahdolliset säästöt siitä sillä tavalla, että mä en pesä siis käsiä, kun saippua maksaa ja enkä tässä hanskoja ja leittäisin potilaita. Niin tää on ihan samalla tavalla, että jos on se raha siinä, mitä niin näitä ihmisiä tehdään, niin ei meillä ole toivoa. Mutta me voidaan tehdä valmiin vuosia.
Pannaan keltanivit päälle. Okei, tämä oli tässä nyt sitten. Kiitoksia kaikille katsojille ja chattajille. Toivottavasti saitte tästä jotain itsellenne. Mä pistän homman pakettiin. Mukavaa sunnuntai-iltaa.